Moi! Kurkalla on ihan pienet ostokset, jotka tein tänään. Ja Joensuussa kauppakeskus Isomyyssä on käynnissä myynnijärjestys maanantaista sunnuntaihin. Ja suurimmassa osassa liikkeistä on jokin tarjous. Ja Joensuussahan Punitsa ja Säästä muutti nimensä siihen It's Poor puolelle ja samalla vaihtoi myös sitten sijaintia. Ja siellä oli tänään muun muassa Klipperin teet 3 euroa. Nämä oli normaalisti jotain yli 4 euron luokkaa. Näissä on 26 pussia ja nämä voi sitten suoraan käytön jälkeen heittää biojätteeseen, sillä näissä ei ole sitä niittiä eikä ole mitään muuta välineitä, vaan ihan tommosia pusseja. Ja en muista, onko mulla aikaisemmin ollut tätä valkoista teetä vadelmalla. Tykkään siinä appelsiinistä, niin otin sitten tämän. Sitten Body Shopissa oli muun muassa suihkugeelit 250 milliä 5 euroa. Ostin 2. Elikkäs mansikan sekä sitten tämän One Yard Peachin. Lisäksi siellä olisi ollut Make It -30% ja kanta-asiakkaat olisi saanut normaali hintaista tuotteesta -20%, mutta mitään semmoista ei itselleni oikein löytynyt, mutta nuo. Ja sitten ostin yhden lahjapakkauksen, mutta se menee blogin joulukalenteriin. Eli tänä vuonna 3. vuotta peräkkäin järjestän blogissa joulukalenterin, jossa on luukut 1-24. Ja ne on siis arvontoja, ja yksi onnekas voittaa ne kaikki 24 palkintoa. Ja muutama palkinto vielä puuttuu, että pitää vähän vielä käydä shoppailemassa, mutta kannattaa olla, jos kiinnostaa, niin joulukuussa kuulolla. Ja tänään starttasi blogissa sitten I Love Me-messulippujen arvonta, ja voin linkittää sen suoran osoitteen, jos haluatte käydä osallistumassa. Sitten pyörähdin Carsonilla. Ja yllätyin tästä jutusta. Eli Essentialta on tullut ihan nestemäistä kynsilkanpoistoainetta. Ennähän se oli mustakseni siinä sienessä. Eli se oli se purkkimallinen ja siinä oli se sieni, mihin oli kynsilkanpoistoainetta uutettu. Eli tämä on 100 millin Strong and Clean Nail Polish Remover asetoniton with Caring Sweet Almond Oil. Tämä 100 millin pullo maksoi 2,19 €, ja ostin näitä itse asiassa 2. Sitten onnekseni kynsilakkahylly oli täytetty, joten ostin heti 2 Essensen ihan perusmustaa kynsilakkaa. Nämä oli sen 1,99 € kappale. Ja tämä ihan perusmusta on nimeltään Black is Back. Ja kuuluu 2-metrin valikoimaan, eli 1-metrissä ei tuota mustaa ole. Sitten tämä tuli uutuutena noiden kynsilkanpoistoaineiden ohella, eli 3-faasinen kynsinauhaöljy, eli tämä pitää ravistaa ennen käyttöä, että no sekoittuu. Ja tämä oli 2,89 € kappale. Tässä on 9 milliä, eli millin enemmän kuin noissa kynsilakoissa. Ja sitten nostin vielä toisen tähän Living La Vida Banana -tekstin omaavan meikkipussin. Ja tämä kuuluu muistaakseni siihen Cubanita-kokoelmaan. Ja tämä meikkipussi oli 3,69 €. Ja siinä olikin kaikki ostokset, mitkä tänään tein. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!